Niko Jokinen, me ollaan täällä Leppävaaran Ringside Gymillä, kovat treenit sulla takana. Miten sun kesä on sujunut? Ihan hyvin, että tuossa alkukesä otettiin vähän kevyempää ja nyt ollaan kesäkuun loppusta ollaan ihan normaalisti treenattu. Et ihan hyvässä kunnossa tässä alkaa olla. Minkä tyyppistä harjoittelua olette käyneet? Onko nytten voimaa vai kestävyyttä vai minkä tyyppistä? No voimaa ja kestävyyttä tietenkin kesällä, mutta nyt alkaa jo vähän olemaan sitten tietenkin matsi lähenee, niin on enemmän lajia taas mukana. Mutta. Sun edellinen vähän pidempi ottelu oli tuolla Baron Areenalla Eva Wahlströmin illan esiotteluissa ja sen jälkeen ottelit vielä täällä Leppävaarassa. Milloin sulla olisi seuraava ottelu tiedossa? No syys-lokakuussa pitäisi olla, että ei ole vielä ihan mitään tarkkaa, että 80 erää syys-lokakuussa, että siihen tähän. Joo, että ei nyt ole mitään nimiä tiedossa, mutta toivottavasti tulee taas pikkasen kovempi vastustaja, niin saa taas tai uraa eteenpäin. Missä se uran tavoite on tällä hetkellä? No Euroopan mestaruus on aina ollut ja totta kai vielä siitäkin sit ylemmäksi, jos niinku rahkeet riittää. Niin. Perus. Harjoittelu päivä. No aamulla herään, niin yleensä mä herään 8 aikaa. Sitten lähtee lenkille, tai sitten välillä on jotain, että käy voimaharjoittelua tekemään, mutta yleensä niin kuin käy juoksemassa. Sitten mä tuun siitä himaa vähän syö, ja sitten mä lähden duuniin. Mä oon 4 tuntia duunissa, ja sitten tuun sieltä suoraan tänne. Meillä on 15.30 aina tässä treenit, ja sitten tässä semmoinen 1,5-2 tuntia treeniä, sitten himaa 5-6 aikaa. Ja siinä no, sunnuntai on tietenkin vapaa, mutta niin muuten. Amin Asikainen on mukana tässä Ringside Gymillä. Ja miten hän on? Millaista lisäväriä hän on tuonut teidän harjoitteluun? No Amin ei nyt ole niin hirveästi ollut tässä meidän mukaan, että silloin se vetää niin paljon noita muita tuota harjoituksia. Ei se oikeastaan ole meidän mukaan nyt hirveästi ollut tuossa. Mientäs sitten, kun te lottelut, niin onko se mahdollisesti kulmassa toisena avustajana tai muuta? Onko sellaista ollut puhetta? No joo, kyllähän se on nyt on Amini ollut tuossa muutamassa matsissa kulmassa. On se ihan, se on hyvä, että se on kumminkin kokenut jätkä ja ollut kovissa matseissa. Niin kyllä se on aina ihan hyvä, jos se on mukana siinä. Mikä on sun mielestä maailman paras nyrkkeilyaiheinen nettisivusto? Boxi.fi. Oikea vastaus. Tähän on varmaan hyvä lopettaa. Kiitos, Niko. Kiitos.